Musiikki! Kaverit, tää on maailman viihdepääkaupunki. Saat 3 viikkoa nostaa tän brokkiksen pystyyn, onks selvä? Johnny, saat tueksesi koko kaupungin parhaan koreografin. Tuo on roska sulkea! Toi tyyppi karmii mua! Varpailla, varpailla, Johnny ei mene varpailla! Mua alkoi oikeesti epäilyttää tää koko homma. En pysty tähän! Saanko mä kokeilla? This girl is on fire! Loistava! Osaako hän näytellä? Siitä sait senkin inha alien hirviö! Menikö se hyvin? Oi ei. Teillä ei ole aavistustakaan, mihin lupauduitte. Mistä takahikieltäinen tänne putkaan teki sinne ne kuuluvat? Me ei voida antaa sen öykkärin viedämättä toivoja ja unelmia. Sisua. Uskoa. Juuri niitä sinä tarvitset nyt. Hyvää iltaa! Minulla on suuri ilo esittää teille upouusi show, jonka myötä lavalle palaa legendaarinen Clay Calloway! Joten peremmälle maan ja istumaan! Elämänne matka alkaa tuolta pikaa! Sing 2. Osasko joku teistä stepata, hä? Huh?